Hyvät matkustajat, tervetuloa Jubliaanaan. Pyydämme teitä vielä istumaan paikalleen ja turvavyöt kiinnitettynä, kunnes lenkkivalo on sammunut. Hyödytään, ettei mitään pääse putoamaan, kun avaatte ylähyllyjen luukkuja. Ja toivomme, että näissä matkan on syönyt miellyttävästi tänään tällä Finnairin lennolla. Kiitoksia näkemiin ja me toivotamme teidät tervetulleeksi lennoillemme uudelleen sekä oikein hyvää illan jatkoa. Sådana här är välkomna till Ljubljana. Vad vänliga avsiktsplan med säkerhetsbältena fastspända tills ljusskylten har släckts. Håll cyklarna ni öppna bagageluckorna så att ingenting faller ut. Vi hoppas att ni har trivits ombord idag på den här Finnairs flyg. Tack adjö och vi önskar er välkomna ombord igen. Och en riktigt god fortsättning på kvällen. Ladies and gentlemen, welcome to Ljubljana. Please remain seated with your seatbelts fastened until the seatbelt has been switched off. Please be careful when opening overhead lockers. We hope you have enjoyed this one-way flight operated by Finnair today. Thank you, goodbye, and we hope to see you soon on board again, and we wish you a very nice evening. Cabin crew, prepare for gate arrival. Cabin crew, take your door positions.